Rahvaalta salattu. 60-luvulla se oli navetta ja herrainkoulu. Veljeni Juha oli käynyt vain navetan, mutta minäpä olin herrainkoulussa. Sinne herrainkouluun oli pitänyt ihan pyrkiä. Oli ollut 2-päiväiset pääsykokeet ja minä olin päässyt kouluun. Olin pääsykokeissa 4. paras herrainkouluun. Pyörällä kävin rehtori Saariselta kysymässä koetuloksia. Ja isäni oli haljeta ylpeydestä. Hänen poikansa herrainkoulussa. Olipa minulle tehty lastulevystä oma pieni huone keittiön kupeeseen, jossa saisin rauhassa lukea läksyjä, niitä herrain kirjoja. Ajatella, että minusta oli tuleva herra. Minun elämä tulisikin olemaan ihan erilaista. Minulla olisi hieno ammatti ja kylpisin rahassa. Joukolle sitä tuleekin rumasti rahaa, oli äiti Saara sanonut. Ja opetettiinpa siellä herrainkoulussa monia hienoja asioita. Kun niitä minulta kotiväki kyseli, ajattelin ylpeänä. Se on Rahvaalta salattu. Navetan käyneitä kun pidettiin rahvaana. Ei Jouko siinä itseään ajatellut, vaan halusi koulunkäynnillään perheen mainetta ja asemaa kohentaa. Yksi hieno asia, joka oli herrainkoulussa opetettu, oli Pythagoran lause. Suorakulmaisessa kolmiossa hypotenuusan neliö on yhtä suuri kuin katettien neliöiden summa. Olipa tuo hieno lause esitelty eräänä iltana televisiossakin, ja siihen oli veljeni sanonut: joka tuon ymmärtää, se onkin professori. Isänikin minulta kerran tenttasi. Tietääkö se Jouko, mikä se on se ronomini? Taiston poika se ei menestynyt oppikoulussa, kun ei tiennyt, mikä se on se ronomini. Ajatella, että Joukosta oli tuleva herra. Mutta monta hikistä iltaa se tiesi lastulevykopissa. Monta hikistä pitkää iltaa ja uskosta Jouko luki läksyjä ilta myöhään saakka. Ja isä oli haljeta ylpeydestä. Hänellä sellainen poika. Aina aamulla isä talutti Joukolle polkupyörän kujansuuhun, halusi tietä herraksi helpottaa. Ja ei kun siitä vaan polkupyörällä sitten palkkimännikköä kohti ja oppikouluun. Tie auki herraksi. Tie auki taivasta myöten.